Tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin. Olemme tulleet huhtikuun ensimmäiseen päivään ja tämä on sitten ensimmäinen video tiimistä, jonka kuvaan huhtikuussa. Ja tämä piti jo kuvaa eilisen puolella, mutta en ole tässä saanut aikaiseksi. Kello on nyt jo melkein 3 yöllä ja aika on vaan mennyt kaikkia katsellessa. Tuossa katselin tuollaisia esihistoriallisten eläinten elokuvia tuota Yleisradion Ylen Areenasta tässä. Siinä meni 2 tuntia. Niin, tämä on mennyt tätä aikaa sitten tässä. Ai, lukuttaa jo, mutta yritetään tehdä tämä House Flipperistä 6. osa ja videon pituus on 30 minuuttia. Eiköhän se ole semmoinen sopiva aika. Katsotaan kuinka tästä, että pysyy tässä vielä hereillä ja saa tehtyä. Eikö aleta saman tien tässä? Ja tähän tuli päivitys. Nyt ollaan siirrytty huhtikuuhun ja 70 videota on tavoitettu. En nyt huhtikuussa tämmöisiä lyhyempiä videoita, siis enää ei tule niitä 76 minuuttisia videoita. Pannaan tuohon tommonen ja sitten pannaan tuohon tommonen. Enää ei tule semmoisia 76 minuutin videoita, mikä tämä noin tuosta, no meni vähän tuolla tavalla, vaan maksimivideopituus OPSI-videossa on 40 minuuttia tai sitten vaihtoehtoisesti 30, 20 tai 10 minuuttisia ja sitten kameravideot on tilanteen mukaan nuo järjestelmäkameralla kuvatut videot. Ja tällä hetkellä mullahan on se tietysti Action kamera, mutta se on niin huonolaatuinen, että siitä ei nyt oikein videolaatua voi sanoa. Ei se maksanut kuin 25 euroa, kun ostin semmosen, niin, mutta ei se nyt oikein vastannut millään tasolla laadullisesti. Yritin sitä kerran yksi kesä kuvata ulkoa, mutta ei se oikein mitään, että pitäisi ostaa parempi Action kamera, mutta ei nyt ollut siihen oikein varaa, tai silleen, mutta muitakin investointeja on ja ei tässä oikein siihen käyttöön ole ollut rahaa Action kameraa. Mutta nyt pelataan siis House Flipperia, tämmöistä talon korjauspeliä. Korjataan tämmöisiä erilaisia taloja, talourakoitsijan. Täällä on tullut joku päivityshän tähän tuli juu, mutta nyt ei. Itse sen enempää. Continue. Jatketaan siitä continuista me tästä. Niin tää menee latauksessa vielä. Joo. Tässä on meidän toimisto näkymä toimistosta, mutta ollaan maalattu tää edellisellä kerralla tää toimisto. Meillä on tässä pihamaata. Täällä otetaan semmoista ruohonleikkuria ole. Mikä tämä on? Joku. Niin, meillähän on tota vissan pönttö. Vissa se on joi. Mikäs tuo? Mistä on tuolla katossa on toi siivet? Mitä tässä on tapahtunut? Miksi nää on täällä? Mitä pyssyn laittaa tähän? Tolleen teki. Ja rampumalla amputon. Pitäisikö nyt maalata? Tässä on vihreitä.
En mä tiedä. Missä on pönttö on? Missä on varmaan ihan tarpeen, mutta... Sulla on varmaan mitään tavaroita. Pitäisikö täällä olla jotain tavaroita? En tiedä. Ehkä mä... Mennään tänne. Nähän tuolla olisi. Mä sinne. En tiedä mitä tää tehdään, mutta mennäänpä nyt sitten tänne. Tämmönen pihamaa. Jolla mä täällä ei oltu. Mä en muista tämmöstä paikkaa. Mitä täällä on? Tuolta sisältä. Päivää. Onks tää jotain puuhaa? Tuossa on joku punainen juttu. Ahaa, vaan ne olikin, ettei. Tässä on jotain. Noin. Sehän on ohjaaja. Sehän on sitten valmis. Kutio on pulla. Onko täällä mitään muuta? En ole noin päin, tonne päin. Mennään katsomaan. Täällä on jotain punaista kans. Mitä ihmettä? Se on tämä. Ei ole siellä. Tuo, sen jälkeen. Missä mä olen? Ei se ole tää päin. Missä tää päin? Ei mitään. Täällähän tämä. Taas siellä. Haa. Jaha.
No, eikö me mitään muuta? Tuossa on punainen maali. Hetkinen. Mitä ihmettä? Krippi. Krip jotain. Krip. Mitä ihmettä? Mulla on. Mikä yksi krippi? Remove objekti. Resolute valssi. Mitä ihmettä? Yksi krippi. Hyvä. Ei voi sieltä varmaan. En mä tiedä mitä. Onko tää nyt niinku valmis? Ei varmaan, mutta... Niin. No, mitä punaista oli? Mitään tekemistä. Täällä on jotain tekemistä. Joku krippi on toi. Puili. The parts. Osta. Huidosta valssi. Mikä on valssi? Pekka Libre. Mitä Pekka Libre? Ja nyt se on haistettu. Ei tuo mitään apua. Ei. Mitähän tää pitäis tehdä? En ymmärrä. Sano toivoa. Petkriille. Kukosta joku valssi? Mikä on valssi? Sitä tää valssi. Tabletti. Oo. Mitä hän laittais? Timbleri. Päivitetäänkö me tuo? Saadaan vähän tehoa tuohonkin osastoon. Mennään sinne. Mikä on vals? Vals. Vals. Mikä se on? En tiiä. Mikä se oli? Vals. Osta joku vals. What?
Duvalis. That's still a Duvalis. MP. We got a Duvalis. Duvalis. Ei sitä mä tiedä mikä se on. Ei tää olikaan tuolla. Oho, oli tää tämmönen Duvalis. Tätä maalia. Mistä minä tiedän mitä? Mikä se on? En tiedä. Maus. Maukilte. Pitäisi olla tommonen punainen. Pitäisikö toi maalaa punaiseksi vai mitä? Ei, ei. Tossakin on maalattu niinku. Pitäisikö toi maalaa tommoseen punaisen väliin? Musta tää on semmonen. Tämä. Eikö oikein? Sanoiko mitään pisteet meille anna? Onko tää liian väärä väli? No. Ei ollut varmaan oikea väli. Kovasti tätä. No. Ai tää on näkyy semmonen väli. Ei ole oikeastaan mitään tähän näitä olevan kyllä tähän. Tuo on vähän punainen nyt tässä. Mikäs tuossa? Sittenkö haluat tämmöistä hienoutta katoa kotia?
Joo, mitä? Nyt tulee punainen koti täällä. Lapset ihmettelee, mitä meidän voi olla. Alright. No joo. Ei se varmaan tää ollut sitten tää väliäminen, mutta... En tiedä, mitä tää pitäis tehdä vielä. No niin, me myydään tää pois. Mitä myydä? Oi, saatiin rahaa. Aa. Ahaa, sitten me... Punainen. Siinä on punainen teksti, jos ei se saa myydä sitä. Okei, tosta noita ei saa myydä. Noita ei saa myydä. Noita ei saa myydä. Tota ei saa myydä. Yksi me pystyttiin tässä myymään. Ei saa myydä meitä. Ei anna myydä meitä näitä. Hinta näkyy, mutta ei se anna myydä. Mitäs täältä saa myydä? Ei saa anna näitä myydä. Uhuhu. Miksi ne vaan kieltiin ja myydä? Rahoiksi laitettu, vaan se ei anna. Jaa. On jotain. Peli. Grillipeli. En tiedä mitä tässä on. En mä ymmärrä tosta. Lähetään me pois. Näkemiin. Mitä nää on? Joku se oli valmis. No mikki mä jouduin. En tiiä. Noni, mikä se nyt jouduin? En mä halua tänne. Täältä on porukkaa. Meillä on vähän aikaa vielä. Mites täällä? Tää on ihan paska tolla. Päivää. No on kyllä aika huonossa kunnossa oleva talo. Oli täällä valot. No me voitais tehdä niin, että... Noin pois vaan tommoset. Noi on ihan okei, putettiin. Täällä on... Aa, tässä on. Se on punaisena oli, niin...
Osta talo. Osta. Osta. Mitä se on? Myy talo. Mitäkään salonne? En mä halua sitä näkemiin. Vähän pois. Ihan tää. Veisi minut paikkaan. Vastuutin taas joku talo. Hyvä. Päivää. Se on tää. Tuo on joku musta. Tää on jotain. Aa. Mitä tekemistä? On kaikki tehty. Ei mitään tekemistä. Vain. Oho. 2100. Ja ulos. Joo, eiköhän se oo siinä. Saisikohan tää joku valon? Se lamppu olisi aika kiva. Saisiko tänne mitään pihavaloa? Tässä tämmönen. Ostetaan tommonen. Noi. No ja hyvä. Tänne. Valo palaa tässä meidän pihalla. Noin. Joo, eiköhän se ole siinä. Oi, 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 mitä kuvia tää siinä onkaan. Joo, ei mennä taida olla. Olisiko tänne hankittava jotain huonekaluja? Mulla olisiko rahaa nyt. Jotain omia huonekaluja. Noita pihamaita. Niin. Koiran koppi pihaa. Mitäs muuta täällä olisi? Lamppuja. Miten tänne sieltä? Porakone. Ihmettelää. Hetkinen, hillo seinälle. Mitä? Mihin? No tää onkin kelloseinää. Et se ihan noita. Tää on kello oikein näyttää. Oli mitä ne oli. Mutta joo, aika loppu. Tästä ja... Täältä näytti tänään. Joo.
No mennään maailmenon kautta ensin tähän ja teksti. Noin, savevi. Savella vielä tonne. Ja joo, tässä meillä tämä aika loppuu. Tämä on nyt suunnilleen. Oi joi, 30 minuuttia. Mitä se on? Just on tasan. Melkein tasan, juu. 30 minuuttia. Joo. Mastikka 60 kiittää seurasta ja näkemiin!